Meillä on sairaan hyvä joukkue, niin kuin jo paperillakin. Jätkät on tosi hyvin ollut tänä vuonna ottanut kehitysaskelia ihan jokainen. Tänään vaan pääkontrolli, otetaan peli haltuun ja omaa peliä. Nautitaan hyvät säät kotiyleisöstä siitä, että meillä on mahdollisuus voittaa. Mä uskon, että kun pelaat omalla tasolla, niin tää on meidän peli. Mennään kentälle. Ylhäällä. Ovet pitää etureilta. Moi jätket! Mennäänkö me eteen? Onko siellä sit... Mitä mieltä Jari? Come on! Nauttikaa! Näin on joka päivä! Myllykoski! Myllykoski! Ole, ole, ole! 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 Se on punavalkoinen! Se on punavalkoinen! Myllypaa! Myllykoskelta! Se on punavalkoinen! Myllypaa! Myllykoskelta! Se on punavalkoinen! On rakkauteen! Myllypaa myllystää! On Savini, toinen koti!
Ensinnäkin ihan iso kiitos jokaiselle tästä kaudesta tähän mennessä. Te olette jokainen ansainnut tänne hetken. Jumpe teki 30 maalia, se on tehnyt iso osa. Muut on tehnyt taas maaleja, mutta se ei ole pelkät maalit tai treenit, vaan se, että me on ollut tosi pitkä kausi. Tää porukka tässä, vain me ollaan pystytty pitämään se positiivisuus. Ja sen takia me ollaan tänään tässä. Me mennään sinne kakkoseen! Okei, Kanki, tuotko? Tunny. No tiedän, sä oot tänään puhunut paljon, mutta puhu vielä lisää. Pitkä kausi takana, on tottunut huutaa, mutta nyt puhutaan. Suuri kiitos teille. Te olette se suurin energia, minkä takia me jaksetaan painaa tuolla säästä riippumatta päivästä toiseen. Ja tietysti tänä vuonna niin tuloksetkin on suosinut ja kyllä tästä aika sanattomasti vetää, kun näkee teidät kaikki, ketkä on tullut tänään paikalle. Et suuri kiitos teille, että teidän takia me tätä pystytään tekemään ja toivottavasti tehdään yhdessä jatkossakin. Kiitos. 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 Sitten meillä on joukkuepalkinto. Kaakon 3 mestaruus. Opa, ole hyvä. Kiitos. Kiitos teille kaikille. Tää palkinto kuuluu myös yhtä lailla teille niin kuin meillekin. Niin kuin Kanki tosiaan aika hyvin tyhjensi Paljatson, niin ilman teitä ei ole meitä. Teidän ansiosta me saadaan pelata näin upeassa joukkueessa seurassa ja voittaa näitä pystyä ja toivottavasti tulevaisuudessa lisääkin. Kiitos teille.